Only moments ago, New York has come under attack. Witnesses claim to have seen hundreds of UFOs. It's opening fire! Oh my God! Eli täällä ollaan Blind Spot Picturesin toimistoilla. Nyt on Helsingissä käynnissä taiteiden yö. Ja tuotantoyhtiö päätti ensimmäistä kertaa avata yleisölle ovensa ja vähän esitellä niiden toimintaa. Ja tietysti pääaiheena on Puunatsit, Iron Sky, tuotantoyhtiön suuri hitti, josta jatko-osakin on luvassa. Täällä on ollut tarjolla lautapelaamista. Täällä on virallinen kauppa, mistä saa oheistuotteita. Täällä on kahvilatoimintaa. Ihan kohta alkaa elokuvanäytös, pidennetty versio. Still waiting for the moment that I see you again. Times are changing, memories are fading. I'm waiting for another chance to tell you belong to me. One day I know we meet again under the iron sky. Eli Blind Spot Pictures on suomalainen elokuvatuotantoyhtiö, jonka on perustanut Tero Kaukomaa vuonna 1997. Tuotantoja on muun muassa Jadeson, Aji Annion elokuva, sitten on Aleksi Salmenterän Miehen työ ja sitten toki Iron Sky, Timo Vuorensolan ohjaama. Ja Iron Skyhan on oikeastaan niin kuin, se brändi on tosi laaja, että meillä on tällä hetkellä täällä menossa tämmöinen Cafe Kino Iron Sky muun muassa, eli osa taiteiden yötä tämmöinen tapahtuma. Ja Blind Spot Pictures tekee siis kansainvälisiä elokuvia ja nyt on suunta ollut enemmän semmoiseen genre-henkiseen elokuvaan. Ja monia elokuvia on nyt niin kuin tulossa ja ollaan tuottamassa, eli Jeremiah Harm esim, joka on tämmöinen sarjakuvaan perustuva toiminta, skifi-elokuva. Ja sitten on toi Iron Sky 2, mitä rahoitettiin tuossa kesällä. Indiegogossa oli crowdfunding-kampanja. Ja tällä hetkellä sitten olisi tarkoitus tehdä käsikirjoitus ja promovideo valmiiksi siitä. Ja sen jälkeen toki itse elokuvaa tuottamaan. From the dark side of the moon, and we come in peace.
are these guys anyway? Nazis from the moon. That's too much. One word from me, and the invasion from the moon begins. Invasion? Y'all must be tripping. Now my question is, what do y'all plan to do about it? Because we just happen to have a little something up our own sleeve. All presidents who start a war in their first term get re-elected. Iron Skysta on tulossa jatko-osa, kyllä. Ja nythän me ollaan siis sitä rautetukkista kehittelyä Indiegogo-kampanjalla. Entä ootko seurannut sitä? Mutta siis sitä on tehty. Ja sillä rahalla on tarkoitus sitten tehdä käsikirjoitus ja tuontosuunnitelma ja sitten promo. Ja tää promo tulee olemaan, no se on tietysti täysin salainen vielä, mutta varmaan aika pian siitäkin alkaa tulemaan sitten erilaisia bits and pieces. Mutta se mitä ollaan jo julkaistu, niin on tämmönen konseptaidekuva, jossa ollaan siis maan keskellä, eli Hollow Earthissa. Ja tällä kertaa ei ole siis kuussa, vaan mennään siis maan sisään. Siis konseptaidekuvastakin sä näet jo, että siellä on kyllä dinosauruksia ja ne tulevat liittymään jotenkin ainakin tähän elokuvaan. Kaikki ei osaa sanoa. Me harkitaan sellaista, että me kuvattaisiin se promo tammikuussa. Ja sitten toivottavasti siitä saadaan tavallaan se rahoitus tehtyä tai niin ikään kuin otettua sit siitä. Eli se olisi toivon mukaan Cannesissa valmis, mikä on toukokuussa 2014. Sitten sieltä se lähtee. Sitten toivon mukaan ei mene 6 vuotta rahoituksessa, mutta se on ihan mahdollista, koska tuo budjetti on jotain 15 miljoonan luokkaa siinä missä missä eka oli kuitenkin vaan 8, ja sehän oli tosi iso juttu. Mutta tällä kertaa me halutaan tehdä se pikkusen eri tavalla, eli silleen, että aika pitkälti halutaan crowdfundaa sitä. Että niin kuin ensimmäisen kanssa tuli tehtyä, ehkä ei siis virheitä, mutta joitain juttuja niin kuin haluaa pitää itsellään. Me haluttaisiin kuitenkin, niin kuin meidän haave on saada tuo elokuva joka leffateatteriin. Tai siis lähtökohtaisesti leffateatteriin, telkkariin, VODlle, SVODlle, DVDlle, Blu-raylle, joka ikiseen paikkaan samana päivänä. Eikä tätä niinku perinteistä, että pitää venata ja kaikkea tällaista. Se on niin jotenkin mennyt, me kuitenkin halutaan tehdä pikkusen eri tavalla. Niin se vaan tarkoittaa sitä, että me ei voida välttämättä rahoittaa ainakaan koko juttua perinteisellä rahoitusmallilla, mikä on levittäjän ennakko. Joten me toivon mukaan ei tehdä niitä diilejä ainakaan vielä. Katsotaan nyt sitten mihin mennään, mutta crowdfunding tulee olemaan meillä todella niin vahvasti ja isosti. Ja ehkä halutaan jopa rikkoa crowdfunding ennätykset. Sanoa tapahtumasta. Mä oon erittäin tyytyväinen. Mä oon sitä mieltä, että tää on hoidettu todella hyvin. Tietysti Suomen mittapuulla hyvin vähän mitään vertailukohtaa, koska täällä ei paljon tällaisia järjestetä ja senkin takia mä oon tosi innoissani. Ja mä löysin tätä itselleni kaverin. Me lähdetään kohta katsomaan läpi. Und fegen alle diese Untermenschen von der Erdkarte.
This just keeps getting better and better. We are the promise delivered to all mankind. We raise our hands to one nation. We march to the beat of one heart. The world is sick, but we are the doctors. Wir sehen uns in Valhalla.